No niin, kiitoksia teille. Tuli ihan varmasti tarpeeseen. Suihkussakin ja nukkukaa vähän paremmin. Lähdetään matkaan. Liikenteessä ollaan ja ensimmäiset 3 kilsaa kiinnotettu menemään. 8% mäkiä kohti Muoniota. Ja kello on 7.36. Muoniossa voisi syöpäivä toisen aamupalan ja jos on oikein menee aikataulut hyvin, niin on just 9 raapimassa apteekin ovea ja haluan sieltä lisää linolla. Tuo varmaan riittis kyllä mitä mulla nytkin on, mutta haluan olla ihan varma, että se ei ole kesken, kun kuitenkin pyllyy sattuu sen verran. Huomenta teillekin. Joo, on vasapulssissa kunnossa. Oi, omia otus. Hieno sarviksi. Ei teidän tarvi lähteä mihinkään, uskokaa jo. Loikutin jolok. Sillä kuitenkaan oikein sieltä. Missä tajuaa varmaan itekin, mutta ehkä vaan varmuuden vuoksi. Musta saa hotellilla, että ne kädet alkaa puutumaan. Tää vasen käsi. Vähän liian paljon. Ei oo kivaa. Ois kiva, kun tällä pystyy tulevaisuudessakin tekemään asioita niinku vaikka hiplaamaan piano. Ja taaskin hiinuttaa. 10% tämä. Äsken tultiin kyllä 60 alamäkkienkin hetken aikaa. Mutta alkaa huomata, että ei ollut tuo aamiainen ihan tarpeeksi kattava. Se oli yksi satsuma ja yksi semmonen ballerinakeksi. Tuntui vähän siinä, että ei oo vielä nälkä, kun söin illalla ennen nukkumaan menoa. Aika hyvin kaiken mitä oli tuolla Kittilästä, eikö siis Sirkasta ostanut. Ja, no, 14 kilsaa suunnilleen on se päivän vähän isommalle toivottavasti aamiaiselle. Joku kyseli tästä kepsistä, niin Garmini GPS Loop 66 SR. Ja kysyin sitä kepsistä nimenomaan sitä, että pystyykö lataamaan ajoissa, niin pystyy ja on tullut ladattua tuossa Dynamosta. Ja se on silloin paljon helpompaa, jos ei laita latausportin kohdalle just tommoista strappia tosta, joka blokkaa sen. Mutta tuon strapinhan saa irti, jos mun oikeesti päättisi ladata sitä nyt ajoissa, mutta ei oo nyt tarvinnut. Viime ruskassa latasi pariin kertaa ja siinä on sitten yksi niistä ärsyttävistä ominaisuuksista, mitä tässä on, niin on se, että jos latausvirta loppuu, tai se menee niin pieneksi vauhdin hidastuessa esimerkiksi tunkkaamiseksi ratapihan yli. Ihan täysin random esimerkki. Niin, siinä tulee sitten 30 sekunnin aikakatkaisu, jossa oletuksena on se, että sammutetaan laite. Eikä että pidetään se päällä. Ja jos nyt sattuisi vaikka hypoteettisesti ylittämään jotakin ratapihaa, niin siinä saattaa olla, että huomio on jossakin muussa kuin kepsin näytön seuraamisessa. Ja tosiaan tämähän pitäisi kestää -20 speksien mukaan. Niin ei kestä. Olisiko -14 ihan maksimi. Ja siinä se alkaa hyytyä aika pian. Ja tietenkin siinä auttaa tosi paljon, jos akku on ihan täynnä. Mutta silti vaikka olisi ihan koteessa akku, niin 14 asteen 15 pakkasessa saattaa ehkä 2-30 pystyä ajaa. Sitten pitää pistää reppu, jos haluaa sen kylmässä olla. Saavumme Muonioon ja... Noniin, se. Tästä Seolta pitäisi saada aamiaista. Tänne piti olla vähän alle 20 matkaa ja siltähän tuo näyttää. Ja kun tämän verran ajettu, niin ruskaa on vissiin nyt yhteensä poljettuna. On se 1508 kilsaa tai jotakin sellaista. Oli mustikkakeittoa ajettu. Sitten näillä taas jaksaisi hetken aikaa ja aamupuuroa ajettu. Muonio jää taakse. Täällä ollaan vielä Muonio huikean keskustaa ja mä oon viimeisien talojen luona. Ja hyvä tuo aamiainen. 7,95 maksoja. Ihan perus, mutta aivan kyllä täysin riittävää. Sitten tässä vähän tuhrasi Stravan kanssa
niin menikin 2 minuuttia yli 9, että oli apteekin ovessa, niin ei tarvinnut edes roikkua siinä. Ja sitten oli ehtinyt taas 2 maailman hitaita asiakasta ennen siinä, että saa ostettua vähän lisää linolaa. Sininen korkki tuossa. Mikä siinä on, että niinku, aina kun Ruskossa on mennyt heti apteekkiin siihen oven aukeamisaikaan suunnilleen, tai minuutin yli, tai 2, niin siellä on heti niinku 2 maailman hittainta asiakasta valmiiksi siellä. Että niinku, niillä on hirveä kiire päästä sinne. Sitten kun on päässyt ovesta sisään, niin mikään kiire mihinkään. No joo, vitsinä. Katsotaan, jos me nyt tästä nyt lähettäis. Olen vielä tällä reissulla käynyt tuossa länsinaapurissa Ruotsissa. Koska myös kattoo mitä siellä on. Sillä pitäisi olla semmonen pikkunen kauppa tossa noin 35 kilsan päässä. Ja se aukeaa 10 Ruotsin aikaa, eli onko se 11 Suomen aikaa, niin mulla olisi nyt niinku tunti 52 minuuttia aikaa ja 35 kilsaa. Niin mä kävin tässä kiertämässä vähän ylimääräistä mutkaa tätä Muonion taajama vanhan tien muun muassa. Ruotti. Muistanko mä, että tämä oli joskus lyhyempiä kantateitä, vai oliko se tuo etelämpi ylitys? Welcome to Sweden. Tutum. Komia joki. Tässä on raja. Me ollaan Ruotsissa. Välkommen till Sverige. Heti alkaa 90 rajoitus. Ja tien numero on 404. Not found. Niin kuin tästä näkee. Täällä jotakin kivaa löytys kuitenkin. Tuossa yöllä oli tosiaan ruuhkaa aika paljon. Sinne kun ajeli takaspäin kohti Pallasta ja Jerisjärveä ja tämä reissu ensimmäistä sisäänmajoitusta. Niin ensimmäistä vaan ainoa heti. Niin tuliko siinä 9 kuskia vastaan, muistanko mä oikein? Ja niistä niin ainoastaan 2 ei malttanut pysähtyä. Porisemaan toki 2 oli pysähtyä siellä valmiiksi kun nähtiin S-Marketilla, mutta jostakaan on niinku tosi kiva vaihtaa pikaisesti kuulumisia. Kun nää on kuitenkin niinku jotkut ruuskat sun muut, ne on melkoisia seikkailuja. Ja ihmisellä sattuu siellä vaikka ja mitä. Hienoja ja huonoja asioita ja muuta. Ja niistä on mahtavaa kuulla. Ne on inspiroivia, motivoivia, pelottavia, kaikkea tällaista. Ja ennen kaikkea se pikku juttelutuokio piristää niin valtavasti, niin kuin Terokin sanoi. Että on siinä sen puolen ihan omakin lehmä ojassa. Että se piristää itseäkin tosi paljon. Mennäs vaan yöllä pari niistä juttelutauoista mennä sen verran pitkäksi, että mennäs tulla kylmä sitten, kun sitä lähti jatkamaan matkaa polkemaan. Ja nyt mennään täällä Ruotsissa tälle päivälle 31 kilsaa polettu. Ja tästä voi tulla kans ihan mielenkiintoinen reitti. Aletaan lähestyä Ruotsin puolelle ensimmäistä yöpaikkaa, minkä mä katoin. Tässä pitäisi olla laavu. Näyttää olevan vähän tähän karttaakin merkitty. Särkijärven laavun. Tuommoinen punainen hökkyrä siellä on. Kai tuo on laavu. Ja kohta olisi sitten kauppa. Käydä siellä. No pitäisikö vielä katsoa tätä laavua? Käydään. Laavu on tämän näköinen. Kai siinäkin jotenkuten nukkus, mutta ei oo kovin häävet. No, on aivan hyvät ne on. Vähän pitemmät sais olla jollekin muulle, mutta onneksi mä oon lyhyt. Ihan vielä semmonen 100 metriä siitä laavusta tänne etelään päin, niin näyttää olevan toinen laavu, semmonen aika vanha ja pieni.
Mutta semmoinen enemmän niin suomalaisen perinteisen laavun vielä. En käynyt sitä ennen kahtamassa, että minkälainen se olisi sisältö, mutta ties vaikka siellä olisi parempi nukkumisalusta. No sellaista näitä niin tähän suuntaan mennessä ihan hyviä taukopaikkoja, kun tossa tosiaan tämä seudun koko tie niin harvoista kaupoista kohta. Tosin se aukioloajat ei ole mitenkään randoystävällisiä, se aukeaa vasta 10. Mäkin on ajellut aika hitaasti. Mulla on vielä 11 minuuttia aikaa sen aukeamiseen. Ja mitähän se olisi matkaa? 203 kilsaa vettä. Kello on 9.54. Ja aletaan saapua kaupalle. Täällä pitäisi olla kauppa. Ja totta kai täällä vanhan tien varrella. Olisikohan siellä joku aikainen henkilö päässyt töihin. Tästä vaikka jäätelyä. Tästä lähdetään vähän ehkä erämaisella taipaleella. Erämaassa jäätelöä voisi maistua. Okkes liiks. Pötiidellä. On kaunis kauppa. No niin. Nyt päästään sisään. Oh, hieno paikka. Vaikka mitä? Mitä meillä lähtee ainakin? Yksi. Tommonen. Se roa. Jäätelöä. Jäätelöä vaikka tuutti. Jotakin keksit voisi olla kovaa sana. Oli kyllä suloinen kauppa. 37 vuotta pitänyt tätä kauppaa. Näytti käveli jo vähän vaikealta. Nyt jaksaa pitkään vielä. Toivottavasti. Nyt vähän jätskiä naamaa. Sitten voisi lähteä eräämään seikkailemaan. Alkoi vaan vähän huolettaa, kun katsoi karttaa tarkemmin, että tuolla on vähän isompi joki tuolla Notkon pohjalla. Ja mä en nyt muista, että onko mä tarkistanut, että onko siinä siltaa. Ja se mätsäisi aika hyvin siihen paikkaan, mistä ei moottoriajoneuvolla enää ajeta. Toi kiva kierto, jos täältä ei pääsekään tuon joen yli, mutta se on kuitenkin ihan kohtuullisen kokoinen.